Tie kohti Infinity Waria on alkanut, mutta käydään sitä ennen pikaisesti läpi vielä arvioimatta jääneet leffa-universumin leffat, joita onkin muutama kappale edessämme. Aloitetaan siis leffasta, jonka kritisointia olin ehtinyt lupailemaan jo viime keväänä, mutta joka jäi kuitenkin silloin toteuttamatta. Eli Guardians of the Galaxy Vol. 2. Luonnollisesti, koska en oo ekasta leffasta ennättänyt sanomaan yhtään mitään, niin tehdäänpäs taas lyhyt katsaus vuoteen 2014. Kyseinen porukka ei ollut mulle lainkaan entuudestaan tuttu, enkä tiennyt yhtään mitä mun piti oikein ajatella silloin, kun studio julkisti näitten oman elokuvan olevan tekeillä. Suuremmalle yleisöllekin nämä sällit olivat suhteellisen tuntematon nimi, vaikka olivatkin ehtineet seikkailla sarjakuvien sivuilla jo hyvään tovin ennen ekan leffan ilmestymistä. Onko siis ihmekään, että internet oli täynnä hämmentyneitä reaktioita ennen sen ensi-iltaa? Fiilikset olivat aika lailla samat kuin kaikilla muillakin. Varsinkin siinä vaiheessa, kun tajusi leffan sisältävän puhuvan pesukarhun ja kävelevän puun. Kriitikot pelkäsivät pahinta ja analyytikotkin odottivat katastrofaalista tulosta lippuluukulla, mutta miten siinä kävikään? Se ei ollut ainoastaan valtava menestys lippuluukulla tuottaen yli 700 miljoonaa dollaria maailmanlaajuisesti, vaan sekä kriitikot että yleisö kaikkialla maailmassa suorastaan palvoivat sitä, ja tästä sekalaisesta sakista tulikin nopeasti yksi Marvelin rakastetuimmista luomuksista pitkään aikaan. Ja joo, kyllä mäkin tykkäsin siitä. Mutta henkilökohtaisesti en kuitenkaan menisi ylistämään sitä maasta taivaisiin niin kuin moni muu tuntuu tekevän. Älkää nyt ymmärtäkö väärin, mä kyllä nautin sen katsomisesta, mutta mulle se ei ollut läheskään niin ikimuistoinen saati nauruhermoja koetteleva kokemus, mitä se toisille näytti olevan. Kaiken kaikkiaan kuitenkin hyvällä tavalla erilainen kokonaisuus ja parhaimpien Marvel-leffojen listalla mä laittaisin sen todennäköisesti 9. sijalle. Ykkösosan menestyksen myötä jatko-osa oli vain ajan kysymys ja se julkistettiinkin muutama kuukausi ykkösen julkaisun jälkeen osana leffa-universumin kolmosvaihetta. Muutamaa uutta lisäystä lukuun ottamatta tekijä, että näyttelijäporukka pysyi aika lailla täysin samana ja fanien odotus tulikin päätökseensä keväällä 2017. Mulla ei kummoisia odotuksia tätäkään kohtaan ollut, mutta oli kuitenkin mukavaa mennä katsomaan tätä hyvinkin avoimin mielin, koska trailerit eivät paljastaneet elokuvan tarinasta hirveästi mitään. Ja kannattiko se? Oi kyllä! Se ylitti mun odotukset reippaasti ja Vol 2 onkin yksi niitä harvoja tapauksia, joissa jatko-osa on selvästi parempi kuin edeltäjänsä. Se ei ainoastaan tarjonnut mukaansa tempaavampaa ja viihdyttävämpää tarinaa kuin edeltäjänsä, vaan myös syventyi hahmoihinsa paremmin ja tarjosi kaiken sen lisäksi myös yhden parhaimmista Marvel-pahiksista vähän aikaan. Story sijoittuu 2 kuukautta ensimmäisen leffan jälkeen. Sankariporukka on suorittamassa tehtävää Sovereign kansan ylipapittarelle, jonka suoritettuaan Gamora saisi siskonsa Nebulan takaisin vankeudesta. Vaikka tehtävä onnistuukin, niin pienen vastoinkäymisen johdosta nämä onnistuvat suututtamaan ylipapittaren lisäksi aika varmasti koko planeetan, ja pakomatkaksihan se menee. Paetessaan nämä törmäävät yllättäen Quillin kauan kadoksissa olleeseen isäukko Egon, joka houkuttelee tämän, Gamoran sekä Draxin kotiplaneetalleen samalla kun Rocket ja Groot jäävät vahtimaan Nebulaa näitten alukselle. Koska Quill ei aikaisemmin ole tavannut isänsä ja Egokin haluaa korvata kaiken sen menetetyn ajan, nämä pyrkivät luomaan isä-poika-suhteen, jota kumpikaan näistä ei aikaisemmin ole päässyt kokemaan. Samaan aikaan ylipapitar palkkaa joukon eri tahoja metsästämään sankariporukan keinolla millä hyvänsä, ja mukana häärää esimerkiksi Quillin kasvattanut Yondu, joka on tietyistä syistä karkoitettu omasta yhteisöstään. Edessä on siis valtava ajojahti, jonka keskelle myös Rocket ja Groot joutuvat aikanaan vasten tahtoaan mukaan, joka on kuitenkin pientä verrattuna siihen, että taustalla häärää koko universumia havitteleva voimaolento, joka vain odottaa oikeaa hetkeä iskeä. Vol 2 pyrkii monien jatko-osien tapaan olemaan isompi ja näyttävämpi kuin edeltäjänsä, joka valitettavan usein tuuppaa koitumaan monien jatko-osien kohtaloksi. Lisäksi juonikuvauksen perusteella voisi olettaa, että se tulee noudattamaan kaikkia mahdollisia isäpoika-kliseitä, mitä elokuvissa on tähän mennessä totuttu näkemään. Varsinkin leffan ekalla puoliskolla oli useita hetkiä, jotka saivat tämän tuntumaan todella ennalta arvattavalta kokonaisuudelta, joka ainakin hetken aikaa söi omaa katselukokemustani. Siksi olenkin iloinen sanoessani, että leffa onnistuu välttämään lähestulkoon kaikki nämä vaaratilanteet, ja mitä pitemmälle leffaa katsoin, sitä varmempi olin siitä, että tämä ei todellakaan tule päättymään niin kuin alkuun oletin. Erityisesti loppua kohti ilmestyy juonenkäänteitä, jotka saivat oikeasti miettimään uudelleen kaikkia aiemmin nähtyä ja kuultua, joka teki tästä paljon odotettua jännemmän kokemuksen.
Vaikka itse tarinasta löytyy paljonkin tuttuja juttuja, niin se silti jotenkin vain onnistuu tuntumaan todella tuoreelta tapaukselta. Tämä johtuu yksinkertaisesti siitä, että tarinan eri osa-alueet ovat kaikki erinomaisesti toteutettuja. Erityisesti sen fantastinen rytmitys, mahtava hahmodynamiikka, sen edeltäjänsä reilusti syvällisempi hahmon kehitys sekä tietenkin sen komedia. Se pitää myös aiemman elokuvan hyväksi todetusta linjasta melko tiukasti kiinni, ja vaikka se sisältää reilusti uusiakin asioita, niin fanien ei kannata olla lainkaan huolissaan siitä, että sitä olisi menty raiskaamaan millään tavalla. Kaikki tutut elementit, mitä ensimmäisessä elokuvassa oli, muun muassa mainio kasari soundtrack, suuret taistelukohtaukset sekä todella näyttävä ja värikäs kifimaailma ovat kaikki tälläkin kertaa vahvasti läsnä. Puhumattakaan todella rikkaasta ja monipuolisesta hahmokaartista, josta tulen puhumaan hetken päästä uudelleen. Merkittävin ero ykköseen verrattuna on kuitenkin se, että tässä päähahmoja ei nähdä yhtenä porukkona läheskään yhtä paljon kuin aikaisemmin, ja leffan fokus onkin tällä kertaa enemmän yksilöissä. Tämä ratkaisu on jakanut mielipiteitä fanien keskuudessa, mutta mulle tämä oli hyvinkin tervetullut muutos, koska nyt hahmojen kehityksessä pysyy paljon paremmin mukana, ja yksilöihin on muutenkin paljon helpompi keskittyä kuin ainaisiin porukkakohtauksiin. Jokainen hahmoista saa riittävästi omaa ruutuaikaa, eikä leffa onnistu runsaasta hahmomäärästään huolimatta tuntumaan missään vaiheessa liian täyteen tungetulta. Ei edes tarinallisestikaan, vaikka erilaisia sivujuonia tässä riittää runsain määrin, mutta jokainen niistä tuntuu silti omalla tavallaan merkittävältä, ja joista yksikään ei tunnu millään muotoa irralliselta. Komediapuoleen palatakseni, tää myös onnistuu naurattamaan. Ja paljon. Siellä on monta hulvatonta kohtausta, jotka vaihtelevat joko hyvästä tilannekomediasta nerokkaisiin sanaleikkeihin, joista parhaimmat näyttivät menevän Draxin ja Mantiksen piikkiin. Vaikka leffa on reilusti synkempi ja vakavampi kuin edeltäjänsä, niin tasapaino vakavampien ja koomisten kohtausten välillä on kuitenkin juuri passeli, ja joissakin kohtauksissa leffa jopa onnistuu sekoittamaan näitä ilman, että ne pilaisivat tunnelmaa millään tavalla. Kyllä, Vol 2 on todella tunnerikas kokonaisuus, ja ihan vain ennakkovaroituksena sanon, että kaikkien herkimpien kannattaa tosissaan varautua ottamaan muutama nenäliinakin messiin. Ja ei tästä hirveästi muuta osaa kommentoidakaan. Ohjaaja James Gunn itse kynäili tämänkin tarinan, ja kokonaisuudesta suorastaan hehkuu hänen rakkautensa näitä hahmoja ja tätä maailmaa kohtaan. Kuten ekassakin leffassa, näyttelytyössä ei hirveämmin moittimista ole, ja hahmojen välinen kemia on ihan yhtä kohdillaan kuin ennenkin. Tosin tällä kertaa käsikirjoitus antaa hahmoille reilusti enemmän lihaa ympärilleen, ja näistä paljastuukin ihan uusia juttuja pitkin leffaa. Tekijät tiedostavat hyvin, kuinka yksikään hahmoista ei ole täydellinen, ja näitä ongelmia hahmot pyrkivät myös eheyttämään tapahtumien edetessä tavalla tai toisella. Nyt esimerkiksi Gamoran ja Nebulan väliseen tarinaan paneudutaan tarkemmin, joka perhedraamoinen tuo tarinan oman lisämausteensa. Rocket saa hänkin kerrottua pienen siivun omasta menneisyydestään, ja tämä pääsee näyttämään myös pehmonkin puolensa tässä leffassa. Jopa Yondu, josta mä en muistanut juuri yhtään mitään, saa nyt reilusti enemmän merkittävää ruutuaikaa tässä leffassa, ja tätä hahmoa ei vaan simppelisti voi olla rakastamatta tämän leffan jälkeen. Kaiken kukkuraksi tämän, että Rocketin yhteiset kohtaukset kuuluvat ehdottomasti leffan huippuhetkiin. Aikaisemmin melko synkkänä ja dramaattisena hahmona esitetty Drax sai toimia tällä kertaa porukan vähäaivoisena symppiksenä, joka saattaa joillekin olla ehkä vähän turhankin iso muutos edelliseen verrattuna, mutta toimii sekin omalla tavallaan. Tämän, että uuden hahmon Mantiksen väliset kohtaukset olivat paikoin ehkä vähän kiusallisia, mutta siltikin viihdyttäviä seurata. Groot on hänkin yhä mukana, vaikka onkin kokenut kenties radikaaleimman muodonmuutoksen kaikista. Onneksi tekijät eivät kuitenkaan antaneet tälle leffalle mitään kääpiä Groot-yliannostusta. Leffan mainio intro antaa nimittäin alkuun sellaisen kuvan, että Grootia ruvettaisiin tunkemaan väkisin katsojien kurkusta alas, niin kuin yleensä tämmösten hahmojen kanssa tuuppaa käymään. Näin ei kuitenkaan onneksi pääse käymään, ja tämä onkin näkyvissä juuri siedettävän verran. Groot saa kyllä hänkin omat hetkensä loistaa, ja osalle näistä sai todellakin nauraa, sillä tämän pieni koko mahdollistaa reilusti enemmän omaperäisiä skenaarioita, mihin tämän voi asettaa. Myös Quillin ja Egon yhteiset kohtaukset toimivat täydellisesti, sillä ne oikeasti tuntuivat siltä, kuin olisi ollut katsomassa oikeaa isän ja pojan jälleen näkemistä, jota Chris Prattin sekä Kurt Russellin välinen kemia parantaa entisestään. Näitä kahta seuratessa voin taata, että tulee kokemaan jokikisen mahdollisen tunnetilan, mitä leffan aikana voisi kuvitella saavan.
Pimeämmästä puolesta puhuttaessa, toisin kuin ekassa leffassa, tekijät olivat päättäneet pitää Thanoksen poissa kuvioista täysin, koska nämä selkeästi halusivat säästellä tätä Infinity Waria varten. Aikaisempi pääpiru Ronan oli mun mielestä yksi tusinapahis lisää, joka jäi todella pahasti Thanoksen jalkoihin, ja siksi olikin hyvä, että jatko-osaamme saatiin joku oikeasti hyvä vihollinen. Tekis oikeesti mieli puhua siitä vaikka mitä, mutta jos sen tekisin, niin tulisin spoilaamaan merkittävän osan koko leffasta, mitä en luonnollisestikaan halua tehdä niille, jotka eivät ole tätä vielä nähneet. Ne, jotka kuitenkin tietää mistä puhun, niin ymmärrätte varmaan kun sanon, että tällä tyypillä oli oikeasti järkevä motiivi, loistava taustatarina ja mikä parasta, kunnollinen persoonallisuuskin. Aivan kuten Adrian Toome Spider-Man Homecomingissa, samanlaisia pahiksia on pakko saada lisää näihin leffoihin. Mukana on myös muutama yllättävä näyttäytyminen itse Sylvester Stallonelta sekä vielä David Hasselhoffilta, joka kaikessa randomuudessaan totisesti koetteli mun nauruhermoja. Tuttuun tapaan myös Stan Lee nähdään vilahtamassa pienessä roolissa, joka onnistui tällä kertaa luomaan jopa lukuisia faniteorioita. En rupee niitä tässä käymään läpi, joten googlettakaa ne itse, jos jotakuta kiinnostaa lukea siitä lisää. Tää alkaa olemaan jo ehkä turha asia mainita, mutta kannattaa tuttuun tapaan katsoa myös lopputekstitkin. Tällä kertaa siellä ei ole kuitenkaan vain yhtä tai kahta, vaan peräti 5 kohtausta, jotka jälleen antavat vähän vihiä tulevaisuudesta, joka ainakin tässä vaiheessa näyttää hyvinkin kirkkaalta näiden hahmojen suhteen. Tää tulee olemaan ehkä yksi köykäsimpiä lopetuksia pikaa kritiikille, mutta kaikki on tainnut jo tulla sanotuksi, eikä mulla ole tähän enää yhtään mitään lisättävää. Mä rakastin Vol 2, josta mulla on oikeesti hyvin vähän mitään pahaa sanottavaa. Mun mielestä se rökittää edeltäjänsä ylivoimaisesti ja on enemmän kuin ansainnut paikkansa yhtenä vuoden 2017 parhaimmista leffoista sekä mun Marvel-leffojen top 5:ssa. Jos studio että ohjaaja James Gunn onnistuvat pitämään tason yhtä korkealla myös nyt jo varmistetussa Vol 3:ssa, niin en todellakaan malta odottaa sen ilmestymistä, jonka on tällä hetkellä arvioitu tapahtuvan vuonna 2020. Jaha, odotukset lässähtikin saman tien. Kiitos Disney. Saapa nähdä, miten tämä shokkiuutinen tulee vaikuttamaan seuraavaan elokuvaan. Sitä odotellessa, tykätkää jos nautitte ja tilatkaa jos haluatte lisää, ja me palaammekin Ukkosen Jumalan 3. seikkailun pariin seuraavalla kerralla. Kiitos ja näkemiin!